Joo, täällä taas roskakatoksessa. Törkylehtiä tonne. Nyt lähdetään Lidlin kävelylle. Täytyy kerran viikossa käydä ulkona. Kerran viikossa käytävä ulkona ainakin. Tässä on muuten sitten vaaran paikka. Tuolta päin kun tulee pimeässä, jos ei muista, että tässä on tällainen koroke, niin tässä voi käydä huonosti oikeasti. Kerran tulin tosta vähän, niin tippuu tohon ja se on äkkiä pää edellään. Tää on tällaista pientä rinnettä vielä, niin tossa on pian vaaran paikka. Jos ei muista eikä näe tota tiputusta koroketta. Siinä voi äkki olla mahallaan. Joo, nyt täytyy käydä Lidlissä pienellä kävelyretkellä. Vaikkei rahaa on juuri olekaan. Pakko jotain hakea leivän päälle. Lämmin keli on kyllä vielä. Mitäs täällä on? Siinä on mopo. Onkohan joku pöllinyt ja jättänyt tohon? Siihen on mopo jätetty. Huh. Mopo on jätetty siihen. Huh. Siinä se mopo vielä oli. Mopo. Huh. Hiki tuli, oli niin kova vauhti, hyvää torstaita vaan pankille. Tuli oikein hiki. Ai. Mitäs sieltä Lidlistä tuli haettua? Jälkiuunileipää. Nää on, ja näit en ostanut, nää on tuolta. Nää oli tuolla jemmassa nämä. Nää on jo vanhat ostokset. Nää oli jo tarjouksessa vissi ainakin. Herran lenkkiä lähi hakemaan. Tai näistä jotain muutakin tarttuu. Onneksi sai pulloista rahaa ja 2 euroa oli taskussani. Ei tarvinnut maksaa enää kuin joku 4 euroa lisää. Tässä on köyhän ostokset. Mitähän tässä olisi rahaa? 30, 40. No vajaa 50 on nyt 2 viikolle budjetti, että ei nyt paljon herkkuja ostella. Mutta näillä pärjää hyvin taas eteenpäin. Huh. Tänään täytyisi tehdä jonkunlainen perunalaatikko varmaankin. Taas toi toinen tänne. Joo, tällaiset pienet ostokset. Ei mulla taas muuta. Kohta aamupuuroa näihin kuviin.